Okei, morjesta kaikille. Ja tänään me kutsutaan uutta tässä videossa. Me ei oikeastaan edes pelata enää FIFA 21, vaan tässä kertoo tosiaan tämmönen juttu, että mä tänä aamuna halusin mennä pelaamaan draftia, koska mulla oli vielä aika paljon coinsia jäljellä. Ja koska mulla tosiaan, mä olin ollut transferbannit varmaan niinku 2 päivää, ja tai jotain tämmöstä. Mä en tehnyt sen jälkeen yhtään mitään, mä en tiedä mistä ne transferbannit tuli, mutta sen jälkeen mä en ottanut yhtään mitään. Mä olin vaan pelannut drafteja, sitten vaan pelon drafteja ja pelon drafteja. Koska mulla ei ollut mitään tekemistä enää. Ja sitten mä avasin yhden päivän, yhden kerran avasin tän Ultimate Teamin, tää painon tästä ja joo, tähän normaalisti. Sitten tässä lukee tämmönen: device suspended. This device has been suspended from FIFA Ultimate Team. Mut bännättiin koko tällä käyttäjällä. Mä en tiedä mistä se tulee, koska mä en nimittäin tehnyt mitään sen jälkeen, kun mä olin saanut transferbannit. Mä olin tosiaan pelannut vaan draftia, ja sen jälkeen mä en ole tehnyt yhtään mitään muuta. Koska mä en pysty tehdä mitään muuta. Plus mun, tosiaan koska toi this device, eli koko mun koko pleikka nelonen, on bännätty FIFA 21:stä. Mä toivon, että se ei tarkoita koko Ultimate Teamia. Jos se tarkoittaa sitä, niin se olisi vähän paha, mutta ei mun kyllä usko. Niin, mä en tiedä, mitä mä teen, koska mulla ei tällä hetkellä oo enää FIFA 21:stä periaatteessa, koska mä en voi pelata Ultimate Teamia. Koska mä en voi tehdä uusia käyttäjiä, koska tähän koko mun tämä niinku pleikka on bännätty FIFA Ultimate Teamistä. Eli kertokaa alas kommentteja, mitä mä teen. Mä en nimittäin yhtään tiedä, mitä mä teen. Tämmönen video tällä kertaa. En tiedä, mitä tulee enää. Mitä ei tule enää varmaan FIFA-videoita, että... No, nähdään sitten joskin vaiheessa. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, en mä tiedä. Moro!